Mä tein mun harjoituksen tällä kertaa coachingista. Ja mä coachasin 2 erilaista henkilöä coaching periaatteiden mukaan. Eli mä käytin tätä Crow-mallia. Mulla on kuva tässä Crow-mallista. Se on tämmönen. Eli Crow-malli tuli siitä, että siellä ensin käydään läpi se tavoitetila, se nykytila, ne mahdolliset vaihtoehdot, millä sinne tavoitetilaan pääsee ja sitten niinkö vedetään yhteen. Se, mitä mä huomasin näistä 2 eri ihmisestä, niin tää oli hyvin paljon vaikeampaa sen henkilön kanssa, joka ei ollut niin ulospäin suuntautunut, vaan enemmän tämmönen ehkä insinöörityyppi. Eli vähän tämmönen sisäänpäin suuntautunut ja hiljaisempi, jonka kanssa oli paljon vaikeampi tehdä tämä jumppa läpi. Kyllä se nyt sitten onnistuu, mutta se on paljon helpompaa silloin, kun molemmat henkilöt on hiukan enemmän tämmöisiä avoimia ulospäin suuntautuneita. Mutta mitä mä tästä opin oli se, että mun mielestä tämä ei sinänsä sovi näin oppikirjamaisesti ehkä meidän organisaation, tai me ei olla vielä siinä pisteessä, että me voitaisiin sitä täysin hyödyntää. Se tuntuu hiukan teennäiseltä. Mutta nämä avoimet kysymykset ja niiden esittäminen on ehdottomasti semmoista, millä saa paljon aikaa. Eli mä oon käyttänyt niitä avoimia kysymyksiä myös erilaisissa tilanteissa, esimerkiksi kokouksissa, jolloin me ollaan haluttu päästä tiettyyn pisteeseen, jolloin tavallaan coaching-tyyppisesti on pystytty keskustelemaan, vaikkakaan ei suoranaisesti sitä coaching ihan täyttä oppikirjamaista periaatteetta käyttäen. Eli tämä oli mun kokemus tästä coachingista.